Tervetuloa Tuulilasin netti-TVn pariin. Uusin täyssähköauto Suomen markkinoilla on Mercedes-Benz B Electric Drive ja Tapio Ketonen, kun ajoi sen tuoreeltaan. Miten tämä eroaa tavallisesta B-Mersusta? No, matkustajan kannalta ainoa havaittava ero on ääni, eli sähköautohan on hiljainen. Mersussa on täsmälleen samat tilat kuin bensa- tai dieselmallissa ja ainoastaan se on niin kuin muutaman sentin korkeampi, jotta akuille on saatu sinne mahan alle tilaa, mutta sitäkään ei tavallinen ihminen huomaa. Ja tietysti sitten, jos avataan konepelti, niin siellä on vähän erinäköinen moottorisysteemi kuin bensa- tai dieselkoneessa, mutta muuten se on kerta kaikkiaan aivan samanlainen, että ei käytössä eikä missään ole mitään vaihtavia eroja. Joo, no tuleeko sen käyttö halvemmaksi kuin bensa- tai dieselauto? No joo, tulee se tällä hetkellä. Toisaalta hankintahinta on huomattavasti korkeampi kuin näiden tavanomaisten mallien. Ja lisäksi sitten tässä semmoinen valtiovarainministeriön kirves heiluu siellä ylhäällä, että tällä hetkellähän sähköauton verotuskäytäntö on aika lailla semmoinen lievä. Siitä menee pienoinen käyttövoimavero ja sitten vuotuinen ajoneuvovero on aika pieni, että ne on ihan kympeissä puhutaan, mutta jos sähköautojen määrä rupeisi jossain vaiheessa oikein kunnolla lisääntymään, niin silloin lähtee nämä valtion verotulot aika pahaan laskuun ja sieltähän löytyy kyllä sitten tarvetta sen veron nostamiseen, että sähkön kulutus sinänsä tällä hetkellä ei ole mikään kustannustekijä, tällä hetkellä ei vielä oikein ole kunnollisia velotussysteemeitäkään, joilla tätä käyttäjää tästä käytettäisiin, mutta nythän tämä sähköyhtiöiden virta.fi-palvelu, niin siellä on jo olemassa tällainen mahdollisuus siihen velottamiseen tuolta käyttäjältä ja tekniikka on siis toimivaa ja niin edelleen, mutta tällä hetkellä se on sähkön puolesta vielä melkein ilmasta. Joo. Mites me viime syksynä muun muassa pari vertailtiin Nissan Leaf ja Volkswagen e-Golf, jotka on täyssähköautoja, niin tämän Mersun koe, jos saatiin vissiin aika mielenkiintoisia tuloksia niihin verrattuna. No joo, siinä lähinnä se oli, että Mersuhan on isompi auto ja sen sähkön kulutus näytti olevan aika lailla suurempi kuin mitä oli tuossa näissä kahdessa autossa. Mielenkiintoista oli se, että lämpötilat esimerkiksi tuossa sekä silloin syksyllä että nyt talvella olivat suunnilleen samoissa lukemissa. Suunnilleen nollakelissä. Ja sähköauton ongelmahan on se, että sen lämmitykseen tarvittava energia, se ei tule suinkaan mistään hukka lämmöstä, vaan se täytyy ottaa aivan sitä varten erikseen sitten sieltä akusta sitä sähköä, jonka käyttö sitten on lyhentää toimintamatkaa. Joo, selvä. Mites sitten nämä liittimet, käyttääkö Mersu samoja liittimiä, latausliittimiä kuin Nissan tai Volkswagen? Kyllä, siis osittain, niin siellä EU suuressa viisaudessaan on tehnyt semmoisen päätöksen, että tämä eurooppalainen, josta käytetään valmistajan Mennekes-yhtiön nimeä yleisesti, Mennekes-liitin, niin se on jossakin vaiheessa pyritty määräämään pakolliseksi ja ainoaksi tavaksi liittää tämä sähköauto latauslaitteistoon. Nissanilla ja muilla japanilaisilla taas puolestaan on käytössä tämmöinen Sademo-niminen liitin, joka oleellinen ero tässä on se, että tässä Sademossa on sinne autoon syötetään tasavirtaa, siis nimenomaan pikalatauksessa. Hitaassa latauksessahan molemmat käyttää tavallista 16 amperin sulakkeella varustettua seinäpistorasiaa 230 voltin verkossa. Tässä on sitten semmoinen ongelma juuri, että kun näitä standardeja on näinkin monta ja näitä latauspisteitä ei sitten ole mukana. Sitten vielä kun muistetaan, että hyvin suuri osa noista ABC-asemien latauspisteistä on sellaisia, jotka
joissa Nissan on toiminut sponsorina, niin eipä siellä taideta kauhean paljon hyvää tykätä siitä, että jos siihen laitteistoon kytketäänkin sitten tällainen kilpaileva järjestelmä mukaan. Eli tässä on vähän tämmöisiä ainakin alkuvaiheen ongelmia. En tiedä sitten, missä vaiheessa tässäkin päästäisiin jonkinnäköiseen yhteneväisyyteen. Selvä. Lue sähkömersun koeajo tuulisen numerosta 5/15.